Pelisivistys ja pelikasvatus ovat kaksi aivan keskeistä käsitettä, kun lähdetään pohtimaan pelaamisen ja pelikulttuurien ymmärtämistä ja tämän ymmärryksen välittämistä eteenpäin. Nämä käsitteet liittyvät hyvin läheisesti toisiinsa, mutta niillä on toisaalta myös tärkeä ero. Siinä missä pelisivistys on tavoite, johon pyritään, pelikasvatus on aktiivista tekemistä. Pelisivistys on laaja kokonaisuus. Sen ytimessä on ajatus pelikulttuurien ja pelaamisen ymmärtämisestä ja aktiivista kehittämisestä parempaan suuntaan. Maailmassa on ihan lukemattomia asioita, jotka liittyvät pelaamiseen jollain tapaa. Pelikulttuurien kanssa joutuu kosketuksiin esimerkiksi nuori pelaaja, joka pohtii uraa pelien parissa, tai toisaalta tämän vanhempi, jonka kanssa kodin pelisäännöistä sovitaan. Tämän monipuolisuuden takia mihin tahansa pelaamisen kysymykseen on aina todella paljon erilaisia näkökulmia. Pelisivistys lähestymisessä tarkastellaan ja punnitaan juuri näitä erilaisia näkökulmia. Asiat ovat todella harvoin mustavalkoisia kyllä vai ei, tai hyvä vai huono kysymyksiä, ja pelisivistys tarkoittaa myös tämän monimutkaisuuden hyväksymistä. Pelisivistystä voidaan tarkastella 3 erilaisena asiana: prosessina, osaamisena ja ihanteena. Pelisivistys kehittyy jatkuvasti, kun ihminen tavoittelee ja saa uutta tietoa pelaamisesta ja pelikulttuureista, tarkastelee uudelleen olemassa olevia käsityksiään ja aktiivisesti käyttää tätä pelisivistystään rakentavalla tavalla, esimerkiksi pelikasvatustyössä. Tätä tarkoitetaan, kun puhutaan pelisivistyksestä prosessina. Kun pelisivistysprosessi pyörii, ihmiselle syntyy laaja kokoelma tietoutta pelaamisesta ja pelikulttuureista. Tämä tietous on pelisivistys osaamisena. Kyseessä ei ole mikään tietty, rajattu oppimäärä, vaan erilaisilla ihmisillä on tarvetta hyvinkin erilaiselle osaamiselle. Nuorisotyöntekijä, esiteini-ikäinen pelaaja ja kouluterveydenhoitaja tarvitsevat kaikki erilaista osaamista pelaamiseen liittyen, mutta ylimääräistä osaamista ei tietty koskaan ole haittaa. On hyvä muistaa, että pelisivistys on myös ihanne. Tämän ihanteen mukaan pelit ja pelaaminen ovat tärkeä osa meidän maailmaa, ja pelikulttuureita on siksi arvokasta ja tärkeää ymmärtää ja pohtia monipuolisesti ja uteliaasti. Ihanteeseen sisältyy myös se, että pelisivistyksen avulla pyritään aktiivisesti kohti parempia pelikulttuureja ja parempaa maailmaa. Pelisivistys tarvitsee kaikki nämä 3 osa-aluetta. Jos prosessia ei ole, osaamista ei kerry tai se vanhenee käyttämättömänä, ja toisaalta laajempi osaaminen auttaa kysymään uusia kysymyksiä ja mahdollistaa monipuolisemman toimimisen pelikulttuurien parissa. Ihannetta tarvitaan, koska se ylipäänsä antaa pelisivistykselle suunnan ja mielekkyyden. Siinä missä pelisivistys asettaa tavoitteen, pelikasvatus on aktiivista toimintaa, jolla tähän tavoitteeseen pyritään. Pelikasvatuksella siis lisätään pelisivistystä. Vaikka monesti ajatellaan, että kasvatus on jotain, mikä tapahtuu aikuisen ja lapsen tai nuoren välillä, on hyvä pitää mielessä, että pelikasvatusta voi hyvin tapahtua myös toiseen suuntaan tai esimerkiksi 2 aikuisen välillä. Pelikulttuureihin liittyy paljon asioita, joista lapsi tai nuori voi olla huomattavasti aikuista paremmin perillä, kun taas toisissa asioissa aikuisella voi olla paljon enemmän tietoutta. Vaikka pelikasvatuksesta puhutaan usein etenkin digitaalisen pelaamisen kohdalla, se ei suinkaan rajoitu pelkästään digitaalisen pelaamisen kulttuureihin, vaan pelikasvatusta voidaan tehdä myös esimerkiksi roolipelien tai lautapelien parissa. Pelikasvatusta toteutetaan monella eri taholla, sekä järjestelmällisesti että vapaamuotoisesti. Kotien lisäksi pelikasvatusta tehdään esimerkiksi nuorisotyössä, kirjastoissa ja erilaisissa oppilaitoksissa. Pelikasvatusta tapahtuu paljon myös median ja sosiaalisen median välityksellä ja vertaisten välillä, kuten esimerkiksi peliyhteisöissä. Pelikasvattaminen ei vaadi erityistä suhtautumista peleihin tai laajaa pelisivistystä erilaisten pelien osalta, vaan monia pelikulttuurikysymyksiä voi varsin hyvin käsitellä ilman erityistietoutta. Pelisivistys ja pelikasvatus tähtäävät siihen, että erilaiset pelikulttuurit toimisivat kestävällä pohjalla. Pelikasvatuksella edistetään esimerkiksi pelaajien ja pelaajien läheisten hyvinvointia, vahvistetaan lasten ja nuorten toimijuutta ja annetaan erilaisille ihmisille valmiuksia ymmärtää pelikulttuureja ja toimia niissä. Pelaamiseen liittyy sekä myönteisiä että kielteisiä ilmiöitä, ja nämä kietoutuvat usein toisiinsa ja laajempiin yhteiskunnallisiin ilmiöihin. Pelisivistys auttaa meitä ymmärtämään tällaisia monimutkaisia kokonaisuuksia ja luovimaan niiden parissa.